Työttömyyttä, työvoimapulaa, YT-neuvotteluita, lomautuksia. Ajat ovat kovat ja työllistymisessä vallitsevat viidakon lait. Myös kilpailu harjoittelupaikoista on raaempaa kuin koskaan. Työttömyysaste nuorilla oli vuoden 2013 kesäkuussa jopa 20%. Yhä useampi nuori syrjäytyy työttömyyden vuoksi. Olosuhteiden uhrit elävät kovaa elämää päivästä toiseen. Tässä yksi heistä, Olli Muikkunen. Lukiosta ylioppilaaksi kirjoitettuaan hän on raatanut päivästä toiseen uran alun toivossa. Mutta hänelle irtoaa vain pätkätöitä. Talous nyt on mikä on tää tilanne. Mistä mä löydän sen työpaikan, mikä on oikein mulle? En mä tässä nauti. Mä tiedän, pitää menemään sitten. Kuka meidät näyttää? Duuni-Expo-messut toivat ratkaisun Olli Muikkusen tilanteeseen. Sitten se lähti. Mä näin sen tyypin, joka hakee tekijää. Mä oon onnellinen. Mä sanoin, että raha tekee onnelliseksi. Jollakin se on mersu, jollain se on vaimo, jollain se on duuni. Mulla on ne kaikki. Onks päällä? On. Et sanonut mitään, niin toi saa punaivalla palaa. Joo, tässä on tää mun toimisto tosiaan. Täällä mä päivät teen ihan normitoimistohommia 8. Messuilla hän tapasi työnantajia kasvotusten ja loi kullanarvoisia kontakteja. Helppoa homma. Hei Timppu, haetko kahvi mulle kans siitä? Kiitti. Nyt hän on tämän päivän ja tulevaisuuden menestyjä. Eihän tässä. Miksei? Mä olisinkin uskonut. Ole sinäkin. Tule Duuni-Expoon 29. tammikuuta. Messuilla mukana Lahden Pelicans. Niin. Menkää messuille, niin näette teistä.